Oi oi. Nyt pitää kyllä ottaa se herkkujen herkku täältä. Lämmitellään tää. Syödään tää tässä tänään pois. Täytyy katsoa. Mun täytyy tänään oikeesti. Vittu, siinä olisi vielä, kuulkaas, herkkua noin paljon. Tänään laitetaan, olisikohan ne jäätynyt jo? Nyt mä muuten maistan, vittu, minkä makusta tää oikeesti on. Onks Pasi talonpojan pataa? Ootko mä yli 12 kuukautta? Maistetaas, vittu, miltä maistuu, saatana. Tällainen talonpojan pata. Naksahti ihan niinku pitää. Vittu, että tuoksuu oikeesti helvetin hyvältä. Mutta tää on kyllä vähän niinku, jotenkin tää on niinku... Kattokaa, miten hyvää on, saatana. Näettekö te? Oikeesti ihmiset, perkele. Kyllä on jumalauta hienon näköistä ruokaa. Oi, oi. Pasi 12 kuukautta. Suomeksi sanottuna 1 vuotta. Pasi 1V. Testissä siis tällainen Bona talonpojan pataa. Hyvä rasvakoostumus. Vähän on pienet. Ei jumalauta, jaksaaks 12 vittu kuukautta niin vetää tällaisen purki? Eihän se nyt jaksa tällaista vittu määrää vetää mitenkään. Tai eihän sillä vittu edes vielä viina tipu. Maistetaas. Joo. Vittu joo. Ihan hyvää muuten, mutta tää kyllä tarvitsee oikeesti potkua. Noin. Tää on muuten niin hyvä, että mä taidan antaa Rontille yhden purkin. Tossa on lisää. Oikeesti vittu, nää on hyviä ruokia. Nää on mitään vikaa. Mä annan Rontille. Rontti, sä saat kohta jossain kohtaa, niin mä annan sulle yhden purkin. Tällaista. Joo. Kyllä, suosittelen lämpimästi talonpojan pataa. Mitähän tällainen muuten maksaa? Eiks tää ollut just se pohjavesi homma? Lähetään Rontti kohta tekee kakka. Väistä Rontti vähän. Tällainen nyt, saatana, on testissä. Ja mä oon sitä mieltä, että hyvähän tää, saatana, on. No. Harakka lentää suuhun. Nom, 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 nom. Olepa iso poika ja syö ruoka kunnolla. Jaksat kasvaa. Onhan hyvä. Voi kun olisikin vielä vauva, saatana. Siis vauvana olemisen hyvät puolet. Ei tarvitse itse vittu tehdä mitään. Saa tissiä joka päivä säännöllisesti. Ei tarvi vonkaa. Ja sitten se harakka lentää suuhun. Noin. Tää on ihanaa. Mä haluun olla vielä vauva. Mä muistan kyllä, että se oli hieman vittumaista, siis kun joutui ponnistamaan itsensä ulos ahtaasta pimeästä. Mut sen jälkeen niinku ainoa, mikä mulla meni vituiksi, niin kätilö tiputti mut saatana lattialle, mutta siitä asti elämä on ollut ruusuilla niinku silleen niinku hyvää meininkiä, että on saanut tissiä, ruokaa ja näin. Kaikki on tipahtanut valmiina. Kyllä, mä näen helvetisti hyviä puolia olla niin kuin vauva. Harmi vaan, että ei kestä kovin pitkään se aikakaan. Siihen pitäisi pyrkiä.